La da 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 da. Koronakaranteenista iltaa. Tässä on nyt mennyt tasan 2 viikkoa, että olen ollut itse karanteenissa lasten kanssa ja pystyn vähän kävelemään jalallani. Tasan 2 viikkoa sitten väänsin tuon nilkan ja nivelsiteet meni. Nilkka ei murtunut, se kuvattiin. Että toi ulkopuolen nivelsidehän siinä vaurioitu. 2 viikkoa ei ole pystynyt kävelemään, mutta nyt mä pystyn kävelemään. Pystyn jopa pikkasen tälleen, ton enempää se ei nyt liiku. Ja tolleen vähän sivuttaa, että hyvin pientä. Turvotus on lähtenyt pois, mustelma on lähtenyt pois. Nyt pitää alkaa kuntouttaa sitä. Ja tavoitteena olisi päästä vielä tänä keväänä takaisin laudalle. Saa nähdä, miten käy. Vähän huolettaa, kun mulla on tuossa polvissa toi nivelrikko. Niin nyt tämän 2 viikon aikana, kun ei ole päässyt liikkumaan, niin polvet on ihan saakelin jäykät. Mutta on tässä nyt tietysti tunnelin päässä valoa, että nyt pystyy, itse asiassa mä huomasin tuossa, että mä pystyn tällä lailla vetämään jo itteni istumaan ilman tukea ottoa tähän penkkiin. Eli nyt tarkoittaa sitä, että mä pystyn alkaa treenaamaan tuolla tavalla esimerkiksi vähän noita reisiä. Sitten pohkeita pitäisi alkaa jumppaamaan ja tietysti liikkuvuutta yrittää saada takaisin tuohon nilkkaan. Mutta mulla, jos kerkesin silloin ennen kuin tämä koronakaranteeni alkoi, niin kerkesin muutaman trikin kuvaamapaan ne pyöritosti. Siinähän näkyykin, miten se nilkka meni. On ne tuolla IG:ssä ja Fasessa ollut jo aikaisemminkin. Mä silloin heti tuoreeltaan laitanut tänne YouTuben puolelle, en ole laittanut. Kun tiedän, että on muutamia katsojia, jotka ei seuraa Fasea eikä IG:tä, niin näkevät sitten täältä YouTuben puolelta. Tämmöiset, että tässä nyt on koitettu himassa pärjää. Pärjä ja on pärjättykin tehty kaikkea lasten kanssa. Kaivettu toi vanha koronapeli esiin ja on sitä pelattu. Ja kripitin tuossa ton lahjaksi saadun laudan. Voisi itse asiassa senkin videon tähän laittaa. Tein vähän semmoisen erikoisen kripin siihen. Ja niin hei, mä voisin sanoa semmoisen, kun poika on nyt 14, niin hän ei enää noilla leikoilla leiki. Jos jotakuta kiinnostaa, jos jollain pienempiä lapsia, jotka tykkää näistä Star Wars-leikoista, niin poika teki tommosia settejä niistä kasas noin niinku valmiiksi tämmöiseksi aluksiksi. Ei tarvi edes itse kasata, niin noin lähtee tosta halvalta. Poika saa vähän taskurahaa. Jos kiinnostaa, niin pistäkää viestiä, niin noita myydään mielellään pois kuleksimasta. Me saadaan kaappeihin tilaa. Teihän siinä. Katellaan. Toivotaan, että mä saan tästä vielä kevään aikana, myöhemmin keväällä tai loppukeväästä, niin jotain skeittivideokin aikaiseksi. Ei oikein noilta kavereiltakaan tullut matskuun nyt, kun ei oikein jengi pääse skeittaamaan. Tai pääsee tietysti, mutta ei nyt ehkä ole sit ollut kauheasti motivaatiokaan porukalla. Mutta kyllä tämä tästä vielä voitoksi kääntyy. Mr. K, wow, didn't expect to see you here. I know, your follow-up session with me was scheduled years ago. I tried calling you a few times and made me wonder. Yeah, I know, I ignored your phone calls and changed my number. Why? I had to do some soul searching pretty fast. Plus that 100 an hour you charged was kicking my ass. The more I thought about it, the more I started to hate you. But I was starting to feel we were on the verge of a breakthrough. I made do over that period of time. Plus I'm sure you had cases. Is more serious than mine, so I fell back, planning to abandon any help. And any problems that I had, I tried to handle them myself. So how'd that work out for you, going off the grid? It didn't work, I wouldn't be back in your office if it did. Well, I'm glad you finally made a new appointment, so let's load up. Appointment? I ain't got no damn appointment, I just showed up. Oh, really? Yeah, really. Do you have any objections? Well, last time you pulled the gun, so I guess I'll make an exception. I apologize for that, Doc, I'm really not that type. I was going through a turbulent period in my life. I had woman problems, money problems, professional struggles, plus spiritual internal warfare. I was in trouble. Are you still making music? Well, yeah, I'm still trying. How's it going? Lots of people listening, not too many buying. Out of millions of people who could possibly consume it? Man, my last album probably sold 500 units. That's all? You trying to be funny? No, I'm just surprised. If you want to, we can change the subject. Yeah, that would be wise. Well, please answer this without any malice or hatred. What would you say right now is the biggest challenge you're facing? Well, it's hard for me to find any peace, balance, or patience. And as the calendar's racing, I feel my talent is racing.
wish I could go to sleep and make it be 2003. I be feeling like some kind of force is blocking me in life. Plus, okay, recently some trifling bastard got me from my bike, so now I'm pissed, ready to wipe somebody out. Hey, calm down. This is